eli mehän tosiaan ollaan kaikki silleen lapsesta asti oikeastaan harrastettu musiikkia jollain tavalla. Ja meillä on ollut erilaisia bändikokoonpanoja. Ja sitten sitä kautta ollaan tavattukin toisemme. Ja sitten päätettiin perustaa yhteinen poppo, joka oli tosi alun perin ihan, siis ihan erilainen. Soitti eri genren musaa, eri nimi, puoliksi eri jäsenetkin. Mutta sitten siinä ajan myötä on vaihtunut yksi kerrallaan jäseniä ja nimiä ja genrejä. Nyt ollaan sitten päädytty tähän ja löydetty aika hyvin se oma tyyli. Me soitetaan melodista metallia, jossa on vähän vaikutteita elektronisesta ja sinfonisesta musiikista. No, meidän musasta varmaan ihan kuuluu läpi Amarantse ja Nightwishin vaikutus, että ne on ehkä ne isoimmat, ja sitten Evanescence ollaan kanssa coveroitu ja tälleen. Ja sitten meidän tää Lassi-kitaristi, niin Turmion kätilöistä ja Bodomista ottanut kanssa säveltämisen vaikutteita. Meillä on tosi usein ennen keikkaa, jostain kumman syystä, aina tuppaa tulemaan vähän kiire. Meillä on usein semmoista pienimuotoista panikointia, sekoilua siinä. Mutta sitten just ennen keikkaa, niin meillä on niinku tavoitteena, että pidetään semmoinen tsemppirinki, kokoonnutaan yhteen ja niinku hypetetään, nostetaan fiilistä sitä keikkaa varten. Semmoista yhdessäoloa ja virittäytymistä siihen keikkaan. Itse asiassa meillä on nyt aika kovat odotukset sinänsä, koska me ollaan nyt ihan vastottain tehty taustanauhat meidän bändille, otettu ne käyttöön. Niin on jännä päästä näkemään, että miten se sitten vaikuttaa siihen kokonaissoundiin ja miten se lisää sitä fiilistä siellä keikalla. Että on ihan kovat odotukset. Joo, ja me ollaan lisäksi kehitetty kuitenkin aika paljon tämän kahden vuoden aikana akademiassa, että ollaan esiintymisjuttuja, jos tosi paljon enemmän mietitty ja tälleen, että just musavideoon, kun treenattiin, niin on tullut kyllä itsevarmuutta kaikille. No, me halutaan just herättää tunteita ihmisissä ja saa porukka samaistumaan meidän biiseihin. Ja lukista lyriikoita tai ei, mutta kuitenkin, että herättää niitä fiiliksiä. Ja että samalla viettää hauskaa itsekin, että on tää kuitenkin parasta, mitä voi tehdä. Erittäin rouhean kuulosta kamaa. Siinä oli 4 sanaa, mutta se oli niinku, niin. Ollaan ihan samaa mieltä. Joo.